Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Tiina, hei. Anteeksi, että soitan näin aikaisin. Minä löysin oveni edestä lapun, enkä ymmärrä siitä paljon mitään. Hei Anna. Ei se mitään. Olen jo hereillä. Lue minulle se lappu rauhassa, sana sanalta. Tässä lukee kirjallinen valitus. Häiritsevä ääni asunnosta kello 22 jälkeen. Allekirjoitus on vain naapuri yläkerrasta. Selvä. Pysy rauhallisena. Tämä on aika tavallinen lappu suomalaisessa kerrostalossa. Selitän sinulle, mitä jokainen sana tarkoittaa. Kiitos. Minä luulin ensin, että minua syytetään jostakin rikoksesta. Ei. Tämä ei ole rikos. Kirjallinen valitus tarkoittaa, että joku kirjoittaa paperille ja sanoo, minua häiritsee jokin asia. Eli kirjallinen tarkoittaa paperille kirjoitettua. Aha. Eli se ei ole vielä mitään virallista poliisiasiaa. Ei ole. Se on vain naapurin viesti sinulle suoraan. Suomessa naapurit usein kirjoittavat lapun, kun eivät halua koputtaa ovelle. Mitä tarkoittaa häiritsevä ääni? En tunne tuota sanaa. Häiritsevä tarkoittaa sellaista, mikä häiritsee toista ihmistä. Eli ääni on liian kovaa tai liian myöhään. Esimerkiksi musiikki, puhe puhelimessa tai televisio voi olla häiritsevä ääni illalla. Ja kello 22 tarkoittaa 10 illalla, eikö niin? Aivan oikein. Suomessa monessa kerrostalossa on hiljaisuussääntö kello 22 jälkeen. Hiljaisuussääntö tarkoittaa yhteistä sopimusta, että illalla ollaan hiljaa, jotta naapurit saavat nukkua. Tiina. Eilen illalla minä katsoin elokuvaa kannettavalta tietokoneelta. Ehkä äänet olivat liian kovat. En ymmärtänyt, että se kuuluu yläkertaan. Hyvä, että muistat sen itse. Älä kuitenkaan vielä päätä mitään. Ensin täytyy selvittää asia rauhallisesti. Selvittää tarkoittaa ottaa selvää, eli ymmärtää, mistä on kyse. Mitä minun pitäisi tehdä? Voinko vain jättää lapun pois ja olla hiljaisempi tästä eteenpäin? Ei. Sinun täytyy mennä naapurin luokse henkilökohtaisesti. Suomessa on tapana, että vastataan lappuun lapulla tai oveen koputtamalla. Muuten naapuri jää epävarmaksi siitä, luitko viestin ollenkaan. Ymmärrän. Mutta minä pelkään, että minun suomeni ei riitä viralliseen anteeksipyyntöön. Siksi me harjoittelemme nyt yhdessä. Keitä itsellesi teetä, mene istumaan rauhassa, niin käymme jokaisen lauseen läpi sana sanalta. No niin. Mietitään yhdessä. Mihin aikaan eilen illalla katsoit elokuvaa? Aloitin sen ehkä noin kello 9
illalla ja se loppui vasta puolen yön jälkeen. Eli kyllä, se meni reilusti yli kello 22. Selvä. Katsoitko sitä kuulokkeilla vai kaiuttimilla? Kaiuttimilla. Kuulokkeeni hajosivat viime viikolla. Enkä ole vielä ehtinyt ostaa uusia. Aha. Silloin syy voi olla juuri se. Kerrostalossa katto ja seinät ovat usein ohuet, etenkin vanhemmissa taloissa. Ohut tarkoittaa, että materiaalia on vähän ja ääni kulkee helposti läpi. Minun talo on 60-luvulta. Eli tämä on vanha kerrostalo. Ja äänet siirtyvät varmasti yläkertaan helposti. Aivan. Vielä yksi asia. Kävelitkö paljon huoneessa tai siirtelitkö huonekaluja eilen illalla? Siirsin pientä kirjahyllyä iltapäivällä. Mutta se oli paljon ennen 10 illalla. Yöllä olin oikeastaan vain sohvalla. Hyvä. Eli kirjahylly ei ole syy. Mutta elokuvan kaiuttimet illalla ovat hyvin todennäköinen syy. Todennäköinen tarkoittaa, että jokin on luultavasti totta. Olen pahoillani. En tehnyt sitä tahallaan. Tahallaan tarkoittaa, että teen jotain tarkoituksella, eikö niin? Juuri niin. Ja tämä on tärkeää muistaa. Sinä et tehnyt sitä tahallaan. Se ei ole pahaa tahtoa, vaan tavallinen virhe uudessa maassa. Tiina, saanko kysyä yhden asian erikseen? Olen miettinyt sitä koko aamun. Anna, minä tiedän, mitä sinä haluat kysyä. Sinä haluat tietää siitä toisesta asiasta, josta puhuimme silloin yöjunassa. Niin. Joku kysyi minua koululta, etkä halunnut sanoa nimeä puhelimessa. Onko siitä uutta tietoa? On vähän. Mutta nyt me hoidamme ensin tämän naapuriasian rauhassa. Yksi ongelma kerrallaan. Kun käyt naapurilla, et saa olla ajatuksissasi muualla. Sinä olet oikeassa. Yksi asia kerrallaan. Minä lupaan keskittyä nyt vain tähän lappuun. Hyvä tyttö. Käydään seuraavaksi läpi, mitä sinä sanot, kun nostat kätesi ja koputat sen oven. Ensimmäinen sääntö. Älä selitä liikaa. Suomalaiset eivät tykkää pitkistä selityksistä, etenkään vieraan ihmisen ovella. Selvä. Kirjoitan tämän muistiin. Älä selitä liikaa. Mitä siis sanon ensimmäiseksi? Koputat ensin 2 tai 3 kertaa, et liian kovaa. Kun ovi avautuu, sanot rauhallisesti. Hyvää päivää. Minä asun alakerrassa, sinun naapurisi alapuolella. Hyvää päivää. Minä asun alakerrassa. Sinun naapurisi alapuolella. Sitten. Sitten sanot,
Sain teidän lappunne tänään. Tulin pahoittelemaan. Pahoitella tarkoittaa, että sanot anteeksi vakavasti ja kohteliaasti, et leikkimielisesti. Pahoitella. Onko se vahvempi sana kuin sanoa anteeksi? On vähän vahvempi. Anteeksi sopii joka tilanteeseen. Esimerkiksi kun törmäät kauppakärryllä toiseen ihmiseen. Pahoittelen on muodollisempi ja se sopii hyvin viralliseen tilanteeseen, niin kuin tämä. Muodollinen. Tarkoittaako se virallista ja kohteliasta tapaa puhua, eikä kaverillista? Aivan oikein. Sitten jatkat. Eilen illalla katsoin elokuvaa kaiuttimilla. Se oli minun virheeni, enkä tee sitä enää. Se oli minun virheeni, enkä tee sitä enää. Tämä on lyhyt ja selkeä. Juuri niin pitää olla. Suomalaisessa anteeksi pyynnössä on tärkeää myöntää virhe, ottaa vastuu ja luvata muutos. 3 asiaa, ei enempää. Myöntää virhe. Ottaa vastuu. Luvata muutos. Tämä on hyvä lista. Sitten kysyt vielä, onko teillä jotain muuta, mistä haluatte sanoa minulle? Tämä antaa naapurille mahdollisuuden puhua. Mahdollisuus. Tarkoittaako se tilaisuutta? Eli että toinen voi tehdä jotain, jos haluaa. Aivan. Ja yksi tärkeä asia vielä, Anna. Älä mene ovelle ennen kello 11 aamulla. Aikaisempi aika on epäkohtelias monelle vanhemmalle suomalaiselle. Selvä. Odotan siis vielä noin tunnin, niin se on sopiva aika. Sitten menen. Hyvä. Käydään vielä yksi harjoitus läpi, niin sinä olet valmis. Nyt minä esitän naapuria. Sinä koputat ja minä avaan. Aloitetaan. Hyvää päivää. Kuka siellä? Hyvää päivää. Minä asun alakerrassa. Sinun naapurisi alapuolella. Nimeni on Anna. Sain teidän lappunne tänään ja tulin pahoittelemaan. Aha. Niin. Minä jätin sen lapun eilen yöllä. Mitä haluat sanoa? Eilen illalla katsoin elokuvaa kaiuttimilla. Se oli minun virheeni, enkä tee sitä enää. Ostan kuulokkeet vielä tällä viikolla. Hyvä. Kiitos, että tulit henkilökohtaisesti puhumaan. Se on minulle tärkeää. Onko teillä jotain muuta, mistä haluatte sanoa minulle? Ei tällä kertaa. Tämä riittää minulle. Anna, tuo meni todella hyvin. Toistitko ne 3 asiaa? Toistin. Myönsin virheen. Otin vastuun ja lupasin muutoksen. Lisäksi muistin sanoa, että ostan kuulokkeet. Erinomaista. Yksi pieni vinkki vielä. Jos naapuri haluaa kättellä, niin kättelet.
Älä halaa, vaikka olisit kiitollinen. Suomessa halaus vieraan ihmisen kanssa on harvinainen. Hyvä, että muistutat. Kotimaassani ihmiset eivät myöskään juuri halaa vieraita, mutta minä kunnioitan suomalaista tapaa täällä. Hieno asenne. Vielä yksi sana, joka voi tulla esiin. Sopu. Sopu tarkoittaa rauhallista yhteisymmärrystä, eli kun kaksi ihmistä päättää, ettei kumpikaan ole enää vihainen. Sopu. Onko sopu siis sama asia kuin antaa anteeksi? Lähellä, mutta ei aivan sama. Antaa anteeksi tarkoittaa, että hyväksyt toisen pahoittelun. Sopu tarkoittaa, että te molemmat olette taas kavereita, tai ainakin rauhassa keskenänne. Toivottavasti pääsemme sopuun. En halua pelätä omaa kotiani. Pääset varmasti. Useimmat suomalaiset arvostavat sitä, että ulkomaalainen vaivautuu tulemaan ovelle. Vaivautua tarkoittaa, että näkee vaivaa toisen ihmisen takia. Kello on jo melkein 11. Otan lapun käteen ja menen. Soitan sinulle heti, kun olen takaisin asunnossani. Hyvä. Hengitä syvään ennen ovea. Sinä osaat tämän. Hyvää päivää. Minä asun alakerrassa, suoraan teidän asuntonne alapuolella. Nimeni on Anna. Hyvää päivää. Helena, olen minä. Anteeksi, en odottanut ketään ovelle tähän aikaan. Sain teidän lappunne tänään aamulla. Tulin pahoittelemaan henkilökohtaisesti. Vai niin? Sinäkö se olet siellä alapuolella? Minä luulin, että siellä asuu joku eri ihminen. Minä asun siellä yksin. Muutin tuohon asuntoon noin 8 kuukautta sitten. Ahaa. Sitten olen erehtynyt nimestä. Erehtyä tarkoittaa, että ymmärsi väärin tai luuli väärin. Voi olla. Eilen illalla katsoin elokuvaa kaiuttimilla. Se oli minun virheeni. Enkä tee sitä enää. Ostan kuulokkeet vielä tällä viikolla. Selvä. Kiitos, että tulit puhumaan. En oikeastaan odottanut, että kukaan tulisi ovelleni saakka. Onko teillä jotain muuta, mistä haluatte sanoa minulle? On itse asiassa, mutta ei sellaista, mistä on kiire. Saanko kysyä yhden asian sinulta? Kysykää vain. Vastaan, jos osaan. Kuinka kauan olet asunut Suomessa? Sinun Suomesi on todella selkeää. Olen ollut Suomessa noin vuoden. Opiskelen suomea aktiivisesti joka päivä ja minulla on hyvä opettaja. Vuosi vain. Olen vaikuttunut. Vaikuttunut tarkoittaa, että jokin asia tekee minuun ison vaikutuksen, eli ihailen sitä. Kiitos. Minulla on hyvä opettaja
joka neuvoi minua tulemaan teille henkilökohtaisesti tänään. Tule sisään hetkeksi, jos sinulla on aikaa. Keitän kahvit. On harvinaista, että naapuri tulee ovelle näin reilusti. Voi, kiitos kutsusta. Tulen mielelläni, jos en häiritse teitä. Et häiritse. Päinvastoin. Riisu kengät eteisessä ja tule keittiöön. Otatko kahviin maitoa tai sokeria? Vähän maitoa. Kiitos. En tykkää kahvista mustana, vaan vaaleampana ja pehmeämpänä. Sama tapa minulla. Mieheni rakasti kahvinsa vahvana, mutta minä olen aina pitänyt vaaleammasta. Asutteko te yksin täällä? Anteeksi, jos kysymys on liian henkilökohtainen. Ei ole liian henkilökohtainen. Asun yksin. Mieheni kuoli 5 vuotta sitten. Lapset asuvat etelämpänä, eikä heillä ole usein aikaa käydä. Otan osaa. Onko vaikeaa asua näin pitkään yksin? On välillä. Tämä kerrostalo on hiljainen, ja monet vanhat naapurit ovat muuttaneet pois tai kuolleet. Uusia naapureita tulee ja menee, mutta harva pysähtyy puhumaan. Tämä on minulle uutta. Kotimaassani vanhemmat naapurit ovat usein keskeisessä asemassa ja heidän kanssaan jutellaan paljon. Täällä se on erilaista. Niin se on. Suomalaiset eivät ole pahoja, mutta meillä on hiljaisempi tapa. Me arvostamme yksityisyyttä, mutta joskus se menee liian pitkälle. Yksinäisyys hiipii hiljaa. Hiipii. Mitä se sana tarkoittaa? Hiipiä tarkoittaa liikkua hiljaa ja huomaamatta, niin kuin kissa pimeässä huoneessa. Yksinäisyys ei tule yhtenä päivänä, vaan se hiipii sisään pikkuhiljaa. Se on kaunis sana, vaikka asia ei ole kaunis. Niin on. Kuinka vanha sinä olet, Anna? Olen 22. Opiskelen Helsingin yliopistossa, mutta myös erillisessä kielikoulussa, jossa opiskelen suomea. Nuori olet. Olit lapsi vasta hetki sitten, mutta puhut nyt suomea minun keittiössäni. Maailma on kummallinen ja kaunis. Minä yritän parhaani. Joskus pelkään virheitä, mutta opettajani sanoo aina, että virheet ovat osa oppimista. Sinun opettajasi on viisas. Eivätkä virheet kuulu vain kieleen, vaan koko elämään. Kerro minulle vähän itsestäsi, jos haluat. Miten sinä päädyit asumaan tähän taloon? Sain opiskelupaikan Helsingin yliopistosta. Tämä asunto oli yksi harvoista, joita opiskelijana sai vuokrata kohtuullisella hinnalla. Otin sen heti vastaan. Asutko aivan yksin siellä? Vai onko sinulla joku läheinen Helsingissä? Minulla on kumppani. Hänen nimensä on Antti. Hän on suomalainen ja hän asuu erikseen omassa asunnossaan. Mutta vierailemme usein toistemme luona. Hyvä, että sinulla on joku tukena.
Vieraassa maassa läheinen ihminen on tärkein turva. Niin on. Minulla on myös läheinen opettaja nimeltä Tiina. Hän auttoi minua tämänkin tilanteen kanssa tänä aamuna. Onnellinen sinä olet. Et ole oikeasti yksin Suomessa, vaikka kaupunki on iso ja vieras. En ole. Joskus tunnen olevani yksin, mutta nuo 2 ihmistä pitävät minut maan pinnalla. Maan pinnalla. Onko sinun opettajasi opettanut sinulle myös sen sanonnan? Kyllä, hän opetti sen viime kuussa. Maan pinnalla tarkoittaa siis sitä, että ihminen on rauhallinen ja realistinen, eikä ole liikaa unelmissa tai paniikissa. Tarkka selitys. Sinun opettajasi tekee hyvää työtä. Hän on minulle paljon enemmän kuin opettaja. Joskus hän kuulostaa puhelimessa siltä, että hän haluaisi suojella minua jostakin. En aina ymmärrä miksi. Hyvä opettaja näkee oppilaansa kauempaa kuin oppilas itse. Älä pelkää sitä huolta. Usein se on rakkautta. Kiitos noista sanoista. En ole ajatellut sitä noin. Vielä 1 pulla. Olen leiponut näitä eilen, eikä minulla itselläni mene niitä pian. Mielelläni. Olette tosi ystävällinen, vaikka pari tuntia sitten olin huolissani siitä lapusta. Lappu unohtuu nopeasti, kun ihmiset oikeasti kohtaavat toisensa kasvotusten. Annoin sinulle paperilla puhelinnumeroni. Soita, jos joskus haluat tulla uudelleen kahville. Ei tarvitse mitään erityistä syytä. Kiitos paljon. En osannut odottaa tällaista vastaanottoa, kun aamulla seisoin oven edessä paniikissa. Maailma on usein lempeämpi kuin meidän pelkomme antavat ymmärtää. Vaikka se ei aina tunnu siltä, etenkään vieraassa maassa. Lempeä. Tarkoittaako se ystävällistä ja pehmeää? Eli vastakohtaa kovalle ja tylylle? Aivan. Lempeä ihminen on kuin lämmin huopa kylmänä iltana. Sinunkin opettajasi kuulosti sellaiselta puheidesi perusteella. Pidän tuosta vertauksesta. Tiina on minulle juuri sellainen. Anna, 1 asia vielä, ennen kuin lähdet. Mikä asia? Olen miettinyt sitä koko keskustelun ajan. Ja ehkä se on parempi sanoa nyt. Tämä koskee sinun asuntoasi alakerrassa. Minun asuntoani. Onko siinä jokin ongelma? Ei mikään uusi ongelma. Mutta sinua ennen siellä asui toinen nuori nainen, noin sinun ikäisesi. Hän asui siellä vain muutaman kuukauden. Edellinen asukas. Tarkoittaako se ihmistä, joka asui asunnossa ennen minua? Aivan. Edellinen tarkoittaa juuri ennen olevaa, eli viimeistä ennen sinua. Mikä hänestä tuli mieleenne juuri nyt? Hän lähti äkillisesti. Äkillisesti tarkoittaa, että jokin tapahtuu hyvin nopeasti ja ilman varoitusta. Yhtenä iltana hän oli täällä, ja seuraavana aamuna hänen asuntonsa oli tyhjä. Tyhjä. Eikö hän jättänyt mitään hyvästejä?
Ei. Mutta hän jätti minulle jotain. Pyysi minua säilyttämään yhden asian, kunnes joku tulee sitä hakemaan. Mitä hän jätti teille? Pienen kirjekuoren. Ja sen päällä on yksi nimi. En ole kertonut tätä kenellekään aikaisemmin, koska en ole tiennyt, mitä tehdä. Mutta nyt kun tapasin sinut, minä tunnen, että minun pitää näyttää sinulle se nimi. Tiina. Olen takaisin omalla ovellani. Minulla on jotain kerrottavaa. Enkä tiedä, mistä aloittaa. Hengitä rauhassa. Aloita siitä, miten naapurin kanssa meni. Pääsittekö sopuun? Pääsimme. Hän oli ihana vanha rouva, nimeltään Helena. Hän kutsui minut kahville ja juttelimme melkein tunnin. Sehän on hieno asia. Olen tosi ylpeä sinusta. Mutta sinun äänesi kuulostaa pelästyneeltä. Mitä on tapahtunut? Helena kertoi minulle yhden asian aivan lopuksi, juuri ennen kuin lähdin hänen ovellaan. Hän sanoi, että minun asunnossani asui yksi nuori nainen ennen minua. Niinkö? Edellinen asukas. Mitä Helena tiesi hänestä? Helena sanoi, että hän lähti äkillisesti. Yhtenä iltana hän oli vielä siellä ja seuraavana aamuna asunto oli tyhjä. Hän ei jättänyt mitään hyvästejä. Tiesikö Helena, miksi hän lähti niin nopeasti? Ei tiennyt syytä. Mutta hän kertoi, että edellinen asukas jätti hänelle yhden asian. Pienen kirjekuoren, jonka hän pyysi säilyttämään, kunnes joku tulee sitä hakemaan. Anna. Onko Helena näyttänyt sinulle sen kuoren? Näytti. Ja hän antoi sen minulle. Hän sanoi, että kun hän näki minut tänään, hän tunsi, että minun pitää saada se. Onko se sinun kädessäsi nyt? On. Pidän sitä juuri tällä hetkellä molemmilla käsillä rintaani vasten. Onko kuori auki vai kiinni? Vielä kiinni. En halunnut avata sitä yksin rappukäytävässä. Hyvä. Älä avaa sitä yksin. Älä avaa sitä tänään ollenkaan. Lupaa minulle se. Tiina, kuoren päällä on yksi nimi. Saanko sanoa sen sinulle? Sano. Mutta sano se hiljaa. Kuoren päällä lukee minun nimeni. Anna Lumi. Minun koko nimeni, kirjoitettuna käsin. Anna. Mene heti asuntoosi sisälle. Lukitse ovi. Älä avaa kuorta. Minä tulen sinun luoksesi nyt. Ja muista se, mitä minä sanoin sinulle silloin yöjunassa. Tiina, onko tämä se sama asia?
Liittyykö tämä siihen ihmiseen, joka kysyi minua koululta? Anna, tule sisälle nyt.